No niin, terve. Tämä on kuvamatkakurssin tehtävää. En muista. Ja olen täällä ystäväni Silja Lehtisen kanssa. Ihana virallinen esittely, tervehdys. Kyllä. Ja päästään tähän itse tehtävään. Mä näytän sulle tämän kuvan ja voidaan alkaa päästä niihin kysymyksiin. Nice. Hieno kuva. Okei. Okay. No ihan niin kuin ensimmäisenä kysymyksenä, mitä kuvassa on, mitä siinä tapahtuu tai mitä siinä on meneillään? Oh my god. No selkeästi tässä on niinku porukka pöydän ääressä. Mm-hmm. Oota, mä lasken nämä ihmiset, tää on hirvittävä matematiikasta. 6, 7, eihän 8. Oota, uudestaan. 9? Oota. Ja tää on nyt tarkkaa. Mm-hmm. Mä päädyin, että 6-9 ihmistä, mä en ole ihan varma. Ne istuu tällaisen hienon kahvipöydän äärestä, mutta sitten kahvipöytä näyttää vähän niin kuin maapallolta, ja se niin istuu siinä niin kuin vieressä. Sitten taustalla on tommonen rösönen puuseinä kautta tiiliseinä kautta, en tiedä onko toi sitten ikkuna, missä on palava metsä taustalla. No, tää tulee vähän samassa nämä kysymykset, mutta mikä kuvassa saa sut ajattelemaan näin? Et silleen, miksi sä teet tällaisia päätelmiä? En mä tiedä, mistä ne tulee. Tää on vaan niinku se eka ajatus, mikä tulee mieleen. Tosin mä just mietin, että mikä tästä lasketaan henkilöksi, mikä eikö, koska toi yksi näyttää ihmiseltä, mutta jos sitä ihan oikeasti tarkasti katsoo, se näyttää kärpäseltä, jolla on puu kädessä. Että kai se on ihan suhteellista, että mitä siinä näkyy. Mä unohdin jo kysymyksen. No siis kerro vaan, mitä näet kuvassa ja miten sä tulkitset niitä. Tää on tällainen niinku sekava pöytä ja kahvikeskustelu. En mä tiedä, jotenkin mulla tulee mieleen sekava porukka, joka keskustelee. Osa näistä on hyvin iloisen näköisiä, osa loukkaantuneen näköisiä ja osa ei näytä miltään. Yhdellä näyttää olevan niinku ämpäri päässä. Musta tuntuu niinku, mä samaistun siihen sen takia vähän silleen ihan hukassa, en tiedä mistä puhuu. Kyllä. Yksi näyttää pelleeltä, semmoiselta tiedäks perusklooni make-up-tyyppinen, jolla on 3 hahtuvaa päässä ja yksi on sitten ihan niinku tuollaisessa fantasiapilvessä eikä niinku sen puolesta ymmärrä mitään. Ja sitten yhdellä on huivi ja en tiedä mikä toi, ei ole mikroskooppi, vaan mikä kaukoputki. Joku kooppi. Joo, sitten taustalla on 2 tällaista epämääräistä haamua ja pyörii siinä tekemässä jotain. En mä tiedä, siis erotan ehkä päähahmoon, mutta voi olla, että sä oot ehkä yrittänyt tehdä tähän, että ne on vaan taustaseinää. Mä näen siltä silti ihmisiä. En tiedä. Mä tykkään tosta niinku pöydästä. Mä en tiedä, miten sä oot niinku tehnyt sen, mutta... En mä oon tätä itse tehnyt. Ai herranjestas. Mä en ollut, että herra jumala, mikä taiteilija. En ole näin taiteellinen. Oho. Joo, ei ole minun tekemä. Sen voin paljastaa. Mäkin tykkään tuosta päivästä, se on mun mielestä kiva. Joo. Se näyttää maapallolta. Ne näyttää siltä, kun ne keskustelee jostain. En mä haluaisin, että ne keskustelisi maailman kohtalosta, koska kukaan näistä ei näytä keskittyvää siihen. En mä tiedä. Hyvä analyysi. Voit zoomata, jos haluat. Se on kyllä vähän huonolaatuinen, mutta... Joo, mä luotan mun silmiin. No niin, hienoa. No, mitkä yksityiskohdat, tää ei nyt ole, tää on mun oma kysymys, mutta mitkä niinku yksityiskohdat tulee mieleen tai mitä sä, niinku, mihin sä kiinnität huomiota? Tässä on yhden edessä istuvan, tai seisovan tai olevan henkilön niin paita on jännittävää. Mä niinku, siinä on niin paljon tarkat yksityiskohdat, sitä ei oikein niinku havaitse, mutta sit se on niinku silleen hauska, kun se on muiden ei niin tarkkojen yksityiskohtien vieressä, niin se erottuu tosi kivasti. Ja sitten tuossa on jonkun henkilö, jolla on myös tämmöistä hyvin värikkäät vaatteet ja kuviollista. Sekin näyttää hauskalta. Joo. Tuleeko muuta mieleen? Jaa, ei varmaan. Tää on hieno teos, mutta... Yleisesti mikä tunnelma vaan sillä Yleinen tunnelma, herranjestas. Mulla tulee mieleen joku sellainen
keski-eurooppalainen eduskuntatalon sellainen huutelu, missä ihmiset niinku raivoaa päälle ja joku pelaa nurkassa pokeria tyyppisistä. Niin kukaan oikeastaan keskity siihen, mitä tapahtuu. Mulla on vähän semmoinen viba. Mahtava. Joo. Selvä. Jos ei ollut muuta lisättävää, niin kiitos oikeasti paljon, että lähdit tähän tehtävään. Totta kai. Jes, kiitos. Tämä oli tässä. Onko muuta sanottavaa? Ei mulla muuta sanottavaa. Kiitos. Yes. Moi moi!